Niin, se olisi kauppihotelli Tampereella. Tämmönen vähän valoisampi käytäväosasto kuin oli siellä uudessa kaupungissa. Ja itse huone. Se on ihan kunnon puulattia. Jos siellä edellisessä noita sängyistä on vähän puutetta, niin täällä näitä on oikein sitten niinku kolmin kappale, että ei tuu siitä puolesta ainakaan puutetta. Telkkari on tänne malliin perinteinen, mutta partsia ei täällä ole, mutta joku tiehän siinä ja mikra menee tuota. En nyt sitten tiedä tarkemmin, mutta ihan näpsäkältä huoneelta näyttää ja siinä jääkaappia ja vähän sitten tuommoista kokkausnurkkaa ja mikrokin löytyy ja ihan siisti silleen ja vessa tässä vasemmalla suihkuun kerää ja aamiaiset ja saunaa illalla nyt ja 72 euroa kun tuossa äsken varasi, että nyt niin hirveen kallis sillä, että ja niin ja parkkikin on pihassa ilmanen, niin eiköhän tämä tästä.